Me ei oikein kerätty kuvaamaan noita loppuiltaan, kun tuli tosiaan niin pilkkopimeitä tänne. Ja sitten ei oikein olisi nähnyt kamerasta mitään, mutta käytiin muutamalla sukulaisella käytiin. Ja, et sillä ei ollut katuvaloja, niin sen takia ei oikein pystytty siellä kuvailemaan. Käytiin tosiaan Kumpurannassa ja Savonlinnassa ja nukuttiin täällä alueella jossain päin. Ja, et mä oon tosiaan kotoisin Kerimäeltä ja et aika pienestä paikkakunnasta, mutta maisemat ei ole kyllä muuttunut yhtään. Et samanlaista täällä on. Nyt herättiin toiseen päivään ja täällä on taas tämmönen vähän tuhnusää, mutta me lähdetään nyt tästä katsoa varmaan Olavinlinnaa ja sitten matka jatkuu siitä eteenpäin sitten vielä. Et nähdään sitten siellä. Nyt me ehdittiin vielä just ennen kuin alkaa pimenemään ja ennen kuin lähdetään ajamaan sit seuraavaan kohteeseen, niin pysähtyä tähän Olavinlinnalle. Mutta toi sumu tuli taas. Ensin aamulla näytti, että se ei tulisi, mutta se tuli taas. Niin näköyhteys oli taas vähän heikohko, mutta kyllä me silti päätettiin pysähtyä. Toisaalta toi sumu on ihan kauniskin. Ja tässä oli sorsia tosi paljon. Ja tuossa sumussa toi Olavinlinna näytti kyllä tosi kauniilta ja toi ympäristö ja noi sillat ja muut, että onneksi pysähyttiin kuitenkin. Ja nyt pompattiin takaisin autoon ja nyt lähdettiin ajelemaan kohti meidän seuraavaa kohdetta. Sinne on nyt vielä muutaman tunnin köröttely ja ensimmäinen vihje voisi olla teille se, että se on meidän molempien opiskelukaupunki ollut. Niin voitte taas pistää pauseen ja kommentoida tonne alle teidän veikkauksia. Mutta se piti vielä sanoa, että nyt matkalla täältä Savonlinnasta tänne seuraavaan paikkaan, niin siinä on semmonen villisikatarha. Niin nyt kohta nähdään sitten, että onko ne nyt siellä vielä ja onko se vielä olemassa ja näkyykö yhtään villisikoja. Noin niiden aitaukset on tuossa rinteessä ihan tässä tien vieressä, mutta nyt tällä kertaa ei näkynyt ketään. Mie hyppään ihan just nyt kohta kuskiksi, niin Simo voi antaa teille sitten kohtapuolin vähän toista helpompaa vihjettä.
Toisena vihjeenä on tuossa toi Dino, joka näkyy tuossa tien vasemmalla puolella nyt. Vihje 3 voisi olla se, että missä kaupungissa on yhdestä suunnasta saavuttaessa tommonen tosi iso taideteos keskellä liikenneympyrä. No vastaus on tietysti Mikkeli. Ja se on tosiaan meidän opiskelukaupunki ollut joskus 2011-2015, 2014, en muista tarkkaan. Et siihen asti oli meidän opiskelukaupunki, asuttiinko me 3,5 vuotta. Et siitä aika pitkä aika, kun muutettiin pois. Ja tuolla näkyy meidän entinen lähikauppa. Et siinä me käytiin aina ruokakaupassa. Aika tuhunut sää on taas kerran ja sit oli hirmu sumuinen. Myös tää toinen päivä. Se haittais vähän ajamista. Et vettä sataa. Et koko ajan satanut vettä ja ollut usvaa. Tulee mieleen vaan Lappireissu, missä oli vaan usvaa koko ajan. Mut silloin oli vasta syyskuu silloin. Nyt on kuitenkin joulukuu. Et tämmönen sää nyt joulukuussa, mut ei voi mitään. Väsytti tossa kun ajettiin tänne, niin nukahdin tohon tän Pelkäjän paikalle. Hetkes kun piaa jo. Tylsää tietä. Onko se Mikkeli Juva väliin, niin se on hirmu tylsää. Kävi väsyttää. Niin ja sit kahvit keitin tossa. Et se on mukavaa, että pystyy keittämään kahvit tossa takana vai sit jatkaa matkaa. Savonlinnasta jäi harmittaa se, ettei päässyt pizzeriaan. Että jos käy Savonlinnassa, niin kannattaa käydä pizzeria Caperos. Et me käydään varmaan kattoo sitä, missä me aina käytiin ulkoilemassa, eli toi Mikaelin lampi. Ja sit varmaan, että missä me asuttiin. Nyt meidän sightseeing-kierros on siis alkanut ja meidän ensimmäisenä kohteena onkin varmaan sitten, mitä Simo veikkaa? Varmaan mun ensimmäinen vuokratalo, missä asuttiin kaverin kanssa yhdessä. Se oli halpa ja et se oli kyllä tosi lähellä Mamkia. Tai nykyisin on Xamk. Ja sit aika rauhallinen tää alue. Me tykättiin siitä silleen, että sitten kun miekin muutin Mikkeliin ja etittiin sitten yhteistä vuokra-asuntoa, niin etittiin sitäkin sitten täältä samalta alueelta. Niin ja sitten me löydettiin se varmaan alle kilsan päästä tosta, mihin nyt muutin ekaksi. Et se oli aika lähellä sitä ja sitten me kannettiin esimerkiksi iso sänky kannettiin tietä pitkin, kun se ei mahtunut meidän autoon. No sit se meidän yhteinen eka vuokra-asunto, niin sekin oli aika iso. Et itse asiassa se on varmaan isoin vuokra-asunto, missä me ollaan ikinä asuttu. Mut sitten aika nopeasti siitä niin se meidän vuokranantaja ilmoittikin sitten, että se tarviikin sen asunnon omaan käyttöön. Ja samalla sitten meidän täytyi etsiäkin sit seuraavaa asuntoa jo. Me ei oltaisi haluttu lähteä, kun me tykättiin tosi paljon siitä asunnosta, mutta siinä vaiheessa oli sitten pakko. Ja sitten totta kai me yritettiin etsiä taas samalta alueelta sitä seuraavaakin kotia. Ja jouduttiin jonkun aikaa etsimään. 100 metrin päästä löytyi ja se oli suht uusi talo, jossa me sitten asuttiin koko Mikkelin ajan. Tai siis loppuun asti. Miten pitkään oltiin Mikkelissä, eli varmaan kuin 2 vuotta tai 2,5. En osaa tarkemmin
tarkemmin sanoa, mutta aika pitkään me asuttiin siinä. Me tykättiin just tosi paljon, että siinä oli aika lähellä luonto. Mut meillä on kyllä Mikkelistä silleen aika monia semmosia paikkoja, missä ollaan tykätty seikkailla tai uimarantoja ja luontopolkuja ja muita, niin olisi ihan kiva joskus niitä vaikka esitellä ja kuvailla enemmänkin, mutta nyt tosiaan tässä tihkusateessa ja pimeydessä ei hirveästi oikein pääse loistoonsa varmaan ne paikat. Joo, ei tosiaan pääse. Ja kun on ihan pilkkopimeitä joka paikassa, että usvaa koko ajan, että ei näe mitään. Me pysähyttiin nyt just tähän Mikaelille ja tähän lammenrantaan, missä ollaan monesti kävelty tätä lampea ympäri. Mä muistan monia semmosia hetkiä just kesältä ja keväältä ja talvelta ja oikeastaan syksyltäkin, kun ollaan täällä menty ympyrä ja ihmetelty. Mut täällä näyttää kyllä ihan samalta vieläkin, että tuolla avantouintipaikassa palaa valo ja uimaranta on tuolla, mutta siinä ei ole tosiaan sitä hyppytornia ja sitten on toi yksi talo purettu, mutta muuten täällä näyttää kyllä ihan samalta. Mut nyt täällä on alkanut tämmönen ihan hirveä tihkusade, niin me kastutaan. Olisi ollut kivempi enemmänkin pyöriä tässä. Pepe odottaa tuolla meitä. Et jatketaan matkaa. Mie tosiaan äsken ajoin tänne asti ja tiet oli välillä kyllä aika huonossakin kunnossa, mutta ihan hyvin meni. Ja sit tosiaan yhtäkkiä mä vaan huomasin, että kun Simo istui keskipenkillä, niin yhtäkkiä mä vaan huomasin, että se ei enää vastannut mitään, niin se oli nukahtanut. Sitten mun piti ihan kunnolla tökkiä ja huutaa sitä, niin sit se vasta heräsi. Me ollaan aika väsyneitä, niin joulu tulee kyllä tarpeeseen. Mutta me nyt varmaan tästä jatketaan sitten taas eteenpäin. Ei me viitetä hirveästi täällä sateessa muuten käpötellä sen enempää. Ollut muutama päivä sillä, että ei ole tehnyt töitä, niin on ollut kyllä paljon rennompaa esim. Pepeillä liikkuu. Ettei koko tarvinnut huolehtia kaikista vesien riittävyydestä. On ollut kyllä paljon rennompaa koko matkailu yleensä. Kun yleensä se on vaan sitä, että tekee töitä ja sitten on kyllä paljon semmoista kiireisempää. Et se on kyllä ikävää sen suhteen. Ja et voipa kun vois vaan olla just vaikka Euroopan retkeillä tai ihan missä vaan. Et me näytettiin sukkulaisille muutama noita Euroopan retkiä, että ne kyllä vissiin tykkäsi tosi paljon niistä. Se, että oot tosiaan nähnyt niitä aikaisempia roadtrippejä, niin tossa on linkki, mistä voi mennä katsomaan niitä. Esim. Roadtrip Eurooppaan ja Roadtrip Lappiin ja sitten se meidän pohjoisen retki. Ja sitten edelliseen just lisäyksenä sekin vielä, että pakuelämästä saa kyllä ihan erillisen kuvan, että tekeekö töitä vai onko vaan lomalla koko ajan. Ja nyt kun me lähdetään jatkamaan matkaa täältä Mikkelistä, niin avattiin tässä vielä pienet herkut nyt kahvien päätteeksi, että totta kai täällä Pepessä syödään Pepe-lakua. Nyt meillä oli tämmöiset XXL paksu Pepe-versiot. Miltä tulee aina lakuista nykyisin mieleen aina meidän pakuprojekti, kun silloin piti jaksaa painaa niitä pitkiä päiviä remonttia, niin monesti meillä oli siinä sit lakupussi, mistä otettiin lisää energiaa. Ja nyt kun me ajellaan täältä Mikkelistä sitten Kouvolaan päin, niin tää alkupuoli on ihan ok tää tie, mutta sitten se loppuosuus on todella pientä semmoista mutkittelevaa. Nyt etenkin sit, jos tulee vastaan autoja, niin pitää koko aika vuorotella pitkiä valoja ja niiden pois laittamista ja taas päälle pistämistä. Ja ihmiset tekee tyhmiä ohituksia, kun siellä ei ole mitään ohituspaikkoja. Niin se ei ole hirmu kiva pätkä, mutta ja nyt on jo tosi pimeä, mutta me nyt koitetaan ajaa varovasti. Me mennään nyt seuraavaksi Miun sukulaisiin sitten nyt jouluaattoa kohti ja me on siis Kouvolasta
Ja nyt kun lähdettiin tästä Mikkelistä jatkamaan eteenpäin, niin tässä näkyy just kyltti tosta Tornimäestä. Niin se on semmonen laskettelukeskus, missä Mikkelissä asuessa ollaan käyty. Se oli varmaan mun eka kerta silleen tosi pitkä aikaa. Sitten viimeksi kävin joskus koulun aikaa laskettelemassa. Et sit Viia vei mut sinne laskettelemaan. Ja sit muistaakseni tokalla kerralla kun käytiin siinä, niin meillä jäi hissi käteen. Semmonen, että mä en edes tiedä miten se on mahdollista. Et se oli tosiaan semmoinen ihan perus ankkurihissi. Sitten se lanka vaan katkesi ja sitä hissiä ei edes pysäytetty. Se oli kyllä aika hassu tilanne. Ja sitten mä muistan, että me ollaan käyty tosiaan rullaluistelemaan myös ja siinä tonne Kouvolaan kun lähtee, niin siellä menee semmonen pyörätie, niin se on niinku semmonen suhteellisen tasainen asfalttipätkä, missä on ihan kiva rullaluistella. Jonnekin Jyväskylän suuntaankin menevällä olevalla tiellä ollaan käyty rullaluistelemaan, mutta se oli tosi jyrkkä. Ja et Pia tuhlas sen jarrupalan ekalla kerralla jo siihen, että piti ostaa uusi. Haluan kuulla, että onko joku muu ikinä käynyt tolleen. En oikein tiedä, että sen pystyy tuhlaamaan yhdellä kertaa tyhjäksi. Et jäi vaan ruuvi käteen.